Oletko sama jortikka täällä kuin Turussa? No joo, miksei no, mä näin mitään syytä, ajatukset jääkiekosta tai tapani valmentaa, niin ei se minnekään muuta. Mun mielestä valmentajan pitää olla persoonallinen ja tehdä oman mielensä ja vaistonsa mukaan näitä asioita. Aloitus HPK:n päässä ja Ilveksen Järvenpää saa kiekon Peltosen syötöstä 1-0 vieraille ja maalissa Lehkonen. Pallokerhon Varjonen luistelee rohkeasti, mutta kaatuu maalivahti Tammeen. Ylönen kiertää maalin ja Sinisalo on mainiosti luukulla. Ja näin on peli tasan 1-1, kuten myös ensimmäisen erän jälkeen. Toinen erä ja Peltonen syöttää Järvenpään irti ja hän vippaa helpohkon maalin. Ilves johti 2-1. Molemmat pelaavat neljällä pelaajalla ja tämän kuvion päätteeksi Marttila lataa Ollilan syötöstä 3-1 Ilvekselle. Peltonen tekee jo 4-1, eli Ilves johti toisen erän jälkeen 3 maalilla ja erän lopussa Jortikka vaihtoi Vilénin maaliin Lehkosen sijaan. Vaihdoit Vilénin maalille. Onko homma kiinni maalivahdista? No, kyllä tänään Lehkosella on ollut erittäin huono ilta. Jos 5 laukausta menee ja niissä 3 sisään, niin kyllä se on huono. Tänään ei ole kyllä todellakaan hänen päivänsä. Tietysti valmentaja pitää yrittää jollain tavalla herättää joukkua ja tämä on tietysti yksi sellainen asia. Rauta kilahtaa kolmannessa erässä Lartaman laukauksesta, mutta Laatta palaa kentälle. Lartama jälleen asialle ja kohta näppärä jättö Laukkaselle, jonka kova veto yllättää Tammen. Mutta pallokerhoa se ei pelastanut. Kun peli päättyi, sen tunnusti myös yksinäinen Jortikka Ilveksen juhliessa 4-2 voittoaan.